Hyvää tiistai-huomenta sinulle, kuulija. Psalmi 51.12. Daavidin rukous on seuraavanlainen. Jumala, luo minun puhdas sydän ja anna minulle uusi, vahva henki. Sisällistä luopumusta Herrasta oli Daavidin elämässä seurannut sarja ulkonaisia ja raskaitakin lankeemuksia. Herra oli pysäyttänyt Daavidin, pannut katumuksen katkeraan murheeseen. Jumala, ole minulle armollinen hyvyytesi tähden. Pyyhi pois minun syntini suuren laupeutesi tähden. Pese minut puhtaaksi synnistäni, puhdista minut rikoksistani. Daavidin katumuksen vilpittömyys näkyy siitä, ettei hänen asiansa Herralle loppunut silloin, kun suhde menneisyyteen oli selvitetty. Miksi? No siksi, koska Daavidilla oli huoli siitä, ettei hän vain vastaisuudessa jälleen lankeaisi samalla tavalla. Sen tähden hän rukoili itselleen uutta sydäntä, puhdasta sydäntä. Daavid oli selvillä siitä, että kaikki riippuu siitä, millainen hänen sydämensä on. Puhdasta sydäntä me, ystävä, tarvitsemme. Mutta miten sen voi saada? Vain anteeksiantamuksessa. Synti on synniksi tunnustettava ja tunnettava. Se on suorastaan nimettävä. Mutta synnin päästö, anteeksiantamus, puhdistaa sydämen. Synnin päästöä sanotaan myös absolutioksi, hieneltä nimeltään. Sana tarkoittaa irroittamista. Anteeksiantamus yksin voi irrottaa meidät itsestämme, omista haluistamme ja toiveistamme. Anteeksiantamus irrottaa meidät ihmisten suosion tavoittelemista, ihmisorjuudesta ja ihmispelosta. Yksin anteeksiantamus voi siten puhdistaa sisäinen elämämme ja antaa meille uuden, vahvan hengen. Daavid siis rukoili, että Herra loisi häneen puhtaan sydämen. Kun Jumala ystävä luo, hän luo tyhjästä. Itsessämme ei ole yhtään mitään, mikä kelpaisi rakennusaineeksi saadaksemme puhtaan sydämen. Mutta ystävä, Herra voi tyhjästä luoda aivan uutta. Tästä syystä mekin voimme kokea hengen uudistuksen. Sua, että hengen uudistuksen mä löydän, Jeesus, sinussa. Lainasin tässä osittain viisaan vanhan piispa Simojoen hengellisen johtajan tekstistä osan hänen hartauskirjastaan. Kiitos taivaan Isä, että tänäänkin me saadaan tulla sinun kasvojesi eteen ja pyytää. Luo Jumala minuun puhdas sydän ja anna minulle uusi vahva henki Jeesuksen nimessä. Aamen.